erilaista autoa ja nämä ajat lasketaan yhteen ja sen jälkeen järjestykseen laitettu ja on aika mennä. Kaikkien muiden osalta paitsi Toni Kaademeisterin. Ja Toni on tässä vaiheessa, voisi sanoa, että tähtien kilpailussa siinä määrin kova tuossen aikana. Arvoisa yleisö, samaan aikaan kun siellä tuo kaksipaikkainen Formula 1 tuolla rataa kiertää, niin täällä on sitten 3 hurjapäätä täällä ratavarikon portilla, eli täällä on niin sanottuja, en mä tiedä voisi noita sanoa bombermiehiksi, mutta nämä on ratkalla kohta nähdään sitten kun ynnä muuta huimaa.